Kerron tässä tarinan mun ekasta kotiarestistani. Oli kevättä ja talvitakit oli vaihtuneet villapaitoon ja aurinko paistoi. Siinä olin minä, Stefan, Tomi Peltonen ja joku neljäs. En muista nimeä. Stefan kysyi heti kun tavattiin pihalla, että kävikö röökkää? Hän oli nääs pöllinyt mutsinsa keltaiset blendit. Ja mehän mentiin kellariin. Siellä Stefan kaivoi röökit esiin, pisti yhden palamaan ja otti ison poskarin. Oltiin muuten 3. luokalla, eli 9V. Stefan otti ison poskarin ja antoi padun seuraavalle, eli mulle. Olin vaan nähnyt, kun poltetaan, niin otin röökin etusormen ja peukalon väliin ja otin kans ison poskarin. Maistupa pahalle, ajattelin. Kaikki paitsi Tomi otti hatsin. Ja tällä teolla Tomi rupesi kiristään minua. Melkein joka asiaan. Ja leikkiin, kun ei mennyt sen mukaisesti, niin oli sitä mieltä, että se kertoo musta. Vittu mikä mulkko. Oltiin siinä pikkumetsässä, se sama metsä, missä se runkkari oli pyörinyt. Siellä leikkimässä sellaisen ison kiven päällä, josta hypittiin alas tai koivua käyttäen. Olihan se kivi 2-3 metrin korkeudella. Siinä vieressä kasvoi se hissi. Siitä otettiin vauhtia, otettiin siitä kiinni ja hypättiin. Se hidasti alasmenoa mukavasti. Kerran Fredrik ei päästänytkään koivua takaisin ja oli Tomin vuoro. Fredrik vähän kiusasi Tomia, että vågar inte komma ner därifrån utan den här, du vågar inte komma ner. Tomi raivoistui ja huusi mulle, että sano sille Freddelle, että se päästää irti tai hän kertoo, että mä oon vetänyt röökiä. Joukossa oli myös muita suomenkielisiä ja Markku kuuli tämän. Sai Fredden päästämään irti ja leikki jatkoi. Eräänä iltana, kun tultiin vanhusten kanssa kaupasta, niin Marko tuli fillarilla mäkeä alas ja huusi kurkku suorana, että Niklas on polttanut tupakkaa. Siinä ei auttanut muu kuin tunnustaa faijalla ja se johti mun ekaan kotiarestiin, joka oli viikko. Kosto oli sitäkin suloisempi. Aina kun mä näin Markon fillarin, tyhjensin sen kumit. Kohta sillä rupesi olemaan pumppu tarakalla, jolloin rupesin ottaa toisen venttiinin irti ja heitin sen puskaan. Ei mennyt kauan, kun se mulkku lopetti fillaroimisen kokonaan. Mitä Tomin tulee, niin meidän välit viileni, emmekä enää hengailtu juurikaan. Ei mulkkujen kanssa tarvitse olla kaveri. Ettei muuta. Peace.